Mä kerron teille yhden esimerkin tämmöisestä työn tehostamisesta ja se liittyy tämmöiseen aika perinteiseen asiaan kuin arkistojen digitointiin. Hyvin monet kunnat ja kaupungit on käyttänyt satoja tuhansia euroja siihen, että arkistot on ensin lajiteltu, luokiteltu, että mitä digitoidaan, mitä ei digitoida. Sitten se digitoitava aineisto on viety jonnekin ulkoiselle kumppanille ja se ulkoinen kumppani on digitoinut sen, ehkä laittanut muutaman metatiedon mukaan ja tuonut kovalevyllä sen aineiston sitten takaisin kuntaan. No nyt sitten kun se aineisto pitää saada sinne kunnan järjestelmiin, arkistoihin tai jonnekin muihin, otetaan vaikka joku rakennusluvat, että ne pitää viedä erilaisiin paikkatietojärjestelmiin tai muihin vastaaviin, niin ne kunnan työntekijät itse yleensä työllistyy siinä jopa useiksi vuodeksi eteenpäin, että oman työn ohella laitetaan niitä tietoja sinne pikkuhiljaa eteenpäin. Ja mä kerron esimerkin siitä, että me ollaan tehty nyt semmoisia toteutuksia, että me ollaan annettu tämmöinen keinoälyn pohjautuva teknologia kunnalle käyttöön. Ja se digitointi voidaan tehdä niin, että ei tarvitse välittää, että onko siellä tämmöisiä aineistoja, mitä ei tarvitsisi digitoida tai muuta vastaavaa, että luetaan kaikki sähköiseen muotoon erittäin helposti. Ja siinä skannausvaiheessa voidaan käyttää vaikka urheiluseuraa tai kesätyöläisiä tai työllistämistuella olevia ihmisiä. Eli voidaan työllistääkin samalla, mutta sitten käytännössä saadaan se manuaalinen massatyö helposti hoidettua. Tehokkaat skannerit lukee jopa 300 kuvapintaa minuutissa. Ne menee keinoälyn ohjaamana eteenpäin ja niistä poimitaan kaikki ne tarvittavat metatiedot, mitä siellä ikinä halutaan pyytää. Siihen prosessiin voi tulla suoraan myös tiedonohjaussuunnitelman mukainen luokittelutieto mukaan. Ja sitten kun se tieto siitä viedään eteenpäin niihin järjestelmiin, joissa sitä tietoa tarvitaan, niin voin vakuuttaa, että jokainen kokee sen oman tehtävänsä paljon mielekkäämmäksi, että ei joudu tekemään vuosikausia puuduttavaa metatiedotusta tai tiedon manuaalista kopioimista paikasta toiseen, kun keinoäly yhdistettynä robotiikkaratkaisuihin vei sen täysin automaattisesti alusta loppuun saakka yhdellä napinpainalluksella eteenpäin.